gissa vad mina produkter har kommit. De ska gå och hämta dem. Så får ni se. Jag tror att jag ska stanna någonstans i stranden och ta en liten kaffe. Vad spännande. Får se. Tästä tämä lähtee tämä matka tonne Los Policesiin. Toivottavasti mä löydän jonkun hyvän kahvilan tästä matkan varrelta. Täällä lähtee toiseen suuntaan. Tulee tässä kivasti sit pieni kävelymatka vielä tuotteita hakiessa. Tässä onkin mun lähi aivan ihana. Täällä on vähän erikoinen ilma, että aurinko on jossain tuolla pilven takaa, mutta ihan unelma on kyllä pystyä olemaan sit täällä ja päivänvalosta nauttimaan.